valo. Tämmöstä täällä on. Hyvin on kasvanut edellisen syönnin jälkeen. Vai mitä, Ruusu? Onko hyvä? Siitä mä avasin uuden laitumen. Ja sit mä laitan tän vanhan laitumen kiinni, missä ne oli ehkä viikko sitten. Se on ton verran nyrhetty. Ei ne ihan kaikkea syö, mutta tää oli silloin ennen kuin ne rupes laiduntaan tätä, niin päässyt niin pitkäksi, että suurin osa tosta on siltä ajalta, tosta pitkästä. Tuolla taas on parempi tilanne, siellä ei ole niin paljon pitkää heinää. Tästä ne nyt jatkaa sitten eteenpäin. Tuossa on tämän jälkeen 1, 2, 3, 4. Kaksi pientä ja kaksi isoa lohkoa. Mä luulen, että sitten alkaa olla tämän vuoden laitumet kaluttu, ellei mä nyt sitten tee tuohon ylälaitumelle vielä uutta aitaa. Mä näytän kohta, mitä mä oon siellä tehnyt. Eli nyt ollaan täällä puron luona. Tää puron yläpuolella oleva pelto on seuraavaksi menossa kyntöön. Niin mä oon laiduntanut tässä lehmiä. Mä oon siirtänyt tätä aitaa tuolta tänne päin, tämmöstä pyöreätä pätkää tässä näin. Ja jos mä nyt jaksan, niin mä voin siirtää sitä vielä sitten tänne mäskin, mutta on se vähän tommonen operaatio. En tiedä, jaksaako sitä niin kauheasti. Osassa kohdista ei ollut kauhean hyvä kasvusto, mutta osa on sitten taas aika paksua. Tuolta toiselta puoleltakin ne söi. Ne on ollut tässä nyt suurin piirtein viikon verran syömässä tätä näitä. Sitten kun tulee kyntöaika, niin tää kynnetään ja uskoisin, että tähän kylvetään sitten hernettä. Mutta tää ei oo mun pelto, että mä nyt vaan sain antaa lehmien syödä tästä. Mikä oli tietysti kiva, koska sehän menee hukkaan sitten, kun se käännetään. Noin. Kanoille kuuluu hyvää. Kaikki on hengissä. Mutta kukko ei ole vieläkään laulanut. Tämmöstä tuhoa ne saa ruoholle aikaiseksi. Mä joka päivä siirrän niitä noin puolet tosta. Ihan käytännön syistä, koska äsken mä siirsin, niin mä heitän ensin tonne puolelle niiden ruokaa. Sitten mä kiskon puoleen väliin niin, että se vanha ruoka tulee tonne, ja sitten mä heitän tonne puolelle uutta. Joo, mä tuon teille vettä. Odottakaa nyt hetki. Mutta että semmosella kahden päivän vaikutuksella per neliö ne on saanut tän näin kuluneeksi. Ja tosta näkee, että mitä kauemmin on siitä, kun tässä on kanat ollut, niin sitä enemmän rupeaa olemaan tätä ruohoa. Mä oon levittänyt näihin paljaimpiin kohtiin heinää. Ja täällä, mistä ne aloitti, on ruoho palautunut jo näin hyvin. Osa jää kyllä varmaan vähän paljaaksi talven ajaksi, koska nyt on jo sen verran myöhä, ettei se kauheasti palaudu, mutta
se on ainakin hyvin lannotettu, kun näkee. Tää kaikki on kanojen lantaa ja sitten tuommoista kasvimassaa, mitä tuossa on. Että luultavasti tässä kasvaa tosi vihreä ruoho ensi vuonna. No niin, nyt teillä on vettä. Ai sä löysit jonkun ötökän sieltä. Mitäs kukolle kuuluu? No terve! Hyvin näyttää menevä. Hirveästi näyttävät syövän tuota ruohoa. Niillä on asiaa. Tällä hetkellä ollaan uusien kanojen munien varassa. Se oli hieno juttu, että saatiin noin 3 uutta kanaa talveksi, niin ei lopu munat kesken. Nyt meillä alkaa jo kertyä varasto siellä. Se on vähän silleen, että välillä tehdään vähän liiankin paljon munaruokia ja sitten kyllästytään ja pidetään vähän pitempi tauko. Sitten täytyy taas leipoa ja paistaa lättyjä ja muuta. Mun litran lättytaikinaan menee 5 munaa, niin sillä parilla lättyjen tekemiskerralla saa jo sitten vähän munia vähemmälle. Ei niitä ikinä ole kyllä pahaksi mennyt. Että ainoten se, että joskus ne on vähän likaisia, että sitten täytyy pestä ja sitten ne munat on hyvä keittää sitten saman tien, jotka on pesty, koska ne menee helposti pahaksi. Mulla on täällä auton perässä kananruokasäkki. Mä otin tämmösen saavin ja menen täyttämään sen täältä auton perästä. Ja tietysti se on kaatunut sinne pariin kertaa. Kuinkas muuten? Onnistuisko tää? Hakee vielä tuolta kaneelle vähän ruohoa. Naapuri oli niittänyt noita tienpientareita, niin siellä on ruohoja. Pikkusen on halla käynyt maisseissa, mutta ei se välttämättä estä niitä valmistumasta. Aika näyttää sitten. 2 tuommoista tupsua näkyy. 3. Tuolla on yksi kans. Ai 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 ai. Lämpimiä päiviä, please! Aika taas lähteä töihin. Mä oon vetänyt päikkäreitä. Mä nukuin tänäänkin 1,5 tuntia. Ja eilen tunnin ja tällä viikolla on niin lyhyet työtunnit, että joku 5 tuntia päivässä, niin mä luulen, että mä nukun vähän useampanakin päivänä. Niin kauan, että ei enää väsytä. En mä oikeasti tiedä, mikä mua väsyttää. Väsyttää ja kolottaa ja kaikkea semmoista. Viimeksi kun mä kävin lääkärissä, niin ei löytynyt mitään. Mutta ehkä se jossain vaiheessa sitten selviää.
Mutta mitäs teille kuuluu? Onko kaikki ennallaan vai onko suuria muutoksia? Mä lähden tästä heitteleen lihakarjalle ruokaa ja luomaan lantaa. Moikka!